Terve! Minä olen personal trainer Markus Jartsa Punttikselta. Nyt minulta kysytään hieman personal trainer kysymyksiä, minä vastaan niihin. Olkaa hyvä. Paljon personal trainerin palvelu maksaa? Personal trainer palvelu maksaa räätälöidysti 200 eurosta ylöspäin, riippuen ajanjaksosta. Minkä ikäisiä treenaat? Nuoria, noin 17-vuotiaita ja myös hieman vanhempia lanttoja. Kyllä. Kuinka monta kertaa viikossa treenit on? Sekin riippuu erittäin paljon ihmisestä, mutta 3-5 plus sitten aerobinen treeni ja näin. Kauan treeni kestää? Pyrimme pitämään treenin tunnista 2 tuntiin eikä sen pidemmäksi ja palautuminen jälkeenpäin. Paljon tienaat? Urheiluauton verran kuukaudessa. Kiitos.